Maurice? Auttakaa, auttakaa! Tarvitsen apuanne. Hän on lukittuna tyrmässä. Kuka? Bell! Mennään! Kaikki äkkiä apuun! No, rauhoitu, Maurice. Kuka lukitsi hänet tyrmään? Peto! Kauhea hirmu, peto! Isokin peto? Suuri! Ja pitkä kuono? Hirveän ruma! Ja terävät kynnet! Niin, autatteko? Hyvä on, ystävä. Me autamme. Te siis? Oh, kiitos. Sinut ulos! Au! Taheli Maurice. Kodellinen huuliveikko. Kaheli Maurice. Kaheli Maurice. Hei, kuulepas, mitä nyt mietin. Kai äskeistä tuota? No joo, tuota mies onkin tonttu ja hassu. Ja on tyttöni pappa, oi voi. Nytpä rattaat jo päässäni pyörii, koska näin, että hullu on hän. Katsos, luuletpa, että nyt saan tyttösen, ja mä juonenkin loin etevän. Ensin ajonis. Niin? Ei, luuletko? Je! Nyt arvaa! Ja nyt menoon! Oi vaan, mies on Gaston! Ovelin on Gaston! Vapaa kymppiin ei osukaan muut kuin Gaston! Hänen päivänsä kohta me